Käymme läpi Vivenson peruslaitteen varustuksen. Tämä on imuletku. Letkun liittäminen on todella helppoa. Otat letkun ja työnnät sen imuistukkaan. Myös muut letkut kiinnität samalla tavalla, kuten sähkömoottoriharjan ja märkäpesurin. Kun poistat letkun, niin puristat näistä ja vedät ulos. Näin helppoa se on. Kun työnnät letkun sisään, painat näistä. Kun poistat letkun, painat ja vedät. Peruslaitteessa on erilaisia suulakkeita. Joitain niistä. Rakosuulake, jolla imuroit sohvien kulmat ja istuinten välit. Verhoilusuulake, jolla imuroit kangaspintoja. Voit napauttaa verhoilusuulaketta näin. Ja liuuttaa harjaavan osan pois. Nyt voit esimerkiksi imeä nesteitä pois lattialta tai matosta. Jos jotain on vuotanut ja et ota märkäpesuriaisuu tai et omista sitä, niin käytä tätä nesteiden imurointiin matolta. Silloin suosittelemme tehonsäädön asettamista vetkohtaan. Vet ei tarkoita, että laitteesta tulee jostain vettä ulos, vaan silloin laitteen teho on voimakkain. Ja se mahdollistaa nesteiden imemisen. Nesteiden imemisestä on oma videonsa. Sitten liuutat harjaosan takaisin ja jatkat normaalia pölyn imurointia. Matot, auton istuimet, sängynpatjat ja niin edelleen. Luonnonharjaksinen pölyharja, joka on yksi tehokkaimmista ja parhaimmista suulakkeista. Pölyharja on todellakin parasta, jokainen sitä käyttänyt sanoo samaa. Harjakset ovat luonnonharjasta, jotka poistavat kaiken pölyn tauluista, huonekaluista, lampuista, TV:stä, kannettavista ja niin edelleen kaikkialta. Harjakset irroittavat pölyn, jonka ilmavirta vetää sisään. Kun sovitin on sisällä, niin letkua ei voi kiinnittää. Ei hätää, se on sovitin, otat sen pois, sitä et tarvitse enää. Ja sitten kiinnität käsikahvan pölyharjaan. Teräksinen putki. Teleskooppiputki, jonka korkeuden voit säätää. Tämä osa vapauttaa liukumaan. Aseta käsi näin, toinen käsi näin ja vedät toisistaan poispäin. Silloin putki liikkuu. Ja taas takaisin yhteen, kiinnitä käsikahva putkeen. Separaattoriavain, jolla myös harjaat separaattorin. Separaattorin avaamisesta ja kiinnittämisestä sekä puhdistamisesta on oma videonsa. Säädettävä lattiasuulake. Kun harjakset ovat sisällä, puhdistat mattoja. Kun painat jalalla tästä, niin harjakset tulevat ulos. Se on ihanteellinen lattioille, laminaatille, parketille, kaakelle, marmorille ja kaikille koville pinnoille. Asetat suulakkeen teleskooppiputken päähän ja aloitat imuroinnin. Tämä on parkkipideke teleskooppiputkelle. Siinä on kaksi tapaa. Näytän parkkipidikkeen käytön. Asetat parkkipidikkeen pyöräalustaan. Kun imuroit aivan normaalisti ja ovikello tai puhelin soi, olet valmis tai menet juomaan, asetat yksinkertaisesti näin. Tai käytät magneettia, joka on laitteen käsikahvassa, asetat putken sitä vasten näppärästi. Kaikissa suulakkeissa tehoa voi säätää aina vet-asentoon asti, josta on oma videonsa. Pölynimuroinnissa tehon säätö on siis kohdassa clean, jolloin teho on 530 wattia. Voit toki käyttää täyttä tehoa, mutta clean on riittävästi imurointiin. Pidä hauskaa!